Kuulepas Timppa Tonttu. No mitä se Tonttu? Oli semmonen toi joulupukki tuolta ilmoitti, että pitäisi tehdä. Kuulepas Timon Deedus. Meidän pitäisi tehdä joulukalenteri. Pitäisi. Tai me saadaan tehdä. No, joo, miksi meidän pitää tai miksi me saadaan? Siksi, että tämä kansa tarvii vähän valoa. Näin valoa on. Ja toivoa ja iloa. Näin on. Kyllä. Ja aloitetaan täältä ehkä Tampereen kaikkein kuuluisimmasta paikasta, eli täältä Astrologin päämajasta. Niin, me ollaan nyt täällä Kaukajärvellä. Mm. Tämähän on vähän niin kuin korvatunturi jossain mielessä, mutta... Mm. Joo, vähän täällä mäen päällä, kyllä. Mutta ideana sellainen, että etsitään Tampereelta valoisia paikkoja. Joo. Jouluisia paikkoja ja iloisia, missä on joulun henki. Lähdetäänkö me niinku etsiä joulun henkeä? Lähdetään. Eikö sekin olisi muuten tosi hyvä, että niin tota, yritetään löytää semmoisia paikkoja, missä on pieniä yrittäjiä, joilla on lämmin sydän ja ne haluaa niin kuin antaa ihmisille niin kuin aitoja asioita. Kaikki mun mielestä jouluun liittyy kaikki aito. Tästä vuodesta alkaen ainakin. Kyllä. Tehdään silleen. Annetaan noiden porojen johdattaa meidät sitten tuolla Tampereen kaduilla. Ja hei, ensin me tarvitaan lähtökortti. Joo. Otetaan semmoinen lähtölaukaus. Katsotaan, mitä siitä tulee. Ja sitten... Ja tämähän on hieno tämä joulukuu. Eiköhän me vapauduta joka tapauksessa niin kuin näistä synkistä energioista, jotka ovat vallinneet tänä vuonna. Niin kyllä. Me vapaudutaan ja valaudutaan omaan voimaan. Joo. Otetaanko, haluatko aloittaa? Hei, mä voisin aloittaa. Ota. Sä oot kuitenkin virkailijalta vanhempi Tonttu. Totta, totta. Tuossa on se. Ihana! Vau! Wow. Onnellisuus! No niin. Meidän maljat on täynnä, meidän elämän perusta on täynnä onnellisuutta. Me ollaan tässä ja nyt. Just kyllä. Tässä, just nyt. Joo, ja kaikki on mahdottoman hyvin. Siitähän se valoisuus muuten tulee, että... Todetaan, että tilanne tällä hetkellä on paras mahdollinen. Ja onnellinen voi vain olla. Onnelliseksi ei voi tulla. Tämä on tämmöinen nykyhetken täyteläinen kortti. Kyllä, ja täyteläiset Tontut. Jes, tervetuloa joulukuun ensimmäiseen päivään. Tästä se lähtee. Etsimme joulun hengen. Joka päivä. Joka päivä. Hehehehe